päivänä. Niin siitä ihan siis suoraan, yeah. Mitä tekee. Ja sitten me käännetään ne. Tää on OK briefi. Mun meni toista päin haittaaks. Sitten. Eli mä olin tuon Albin. Albin mäkin Albin huone. Joo. Sekin on. Mitäs mun saa Albin kuulee? Kosovalaista. Joo, niin meitsi on meidän DJ kopissa. Onks näin? Milloin musaa siellä soitetaan täällä? Siellä soitetaan kaikenlaista meidän niitä räppi. Räppi pois. Mulla tuli heti vielä Albi. Teillä on miettinyt kaksi kertaa. Tää ei voi olla kuin yksi vastaus. Ihan oikein. Sun on pakko tietää. On pakko. Ei, mä oon pystyis miettii kaksi kertaa. Mä en tiiä saman tien. Hetkone. Okei. Okay. No sitten valmista. Ja käännetään. Elä nyt. Oot sä tosissas? Rama. No oli kyllä ihan kova. Ei, mä lupaan leikit ihan hyvä. Timolla. Sillä on ihan kauheet juttu. Tulee ihan puskasti. Siis mäkin oon vähän yhteen. Ehkä kuivimpi juttu välillä kyllä, mut välillä ihan ok. Okei. Albi tulee ihan omat. Se on ihan, lähtee ihan käsin välillä. Ja tulee niinku ihan kaikenlaista. Ei päässy kisoihin kyllä. No ihan vitu varma. Ei, mä tiedän, mä tiedän. No niin, me käännetään. Okei, tota niin. Markus. Kyllä. Kyllä se on joo, kyllä mäkin olisin laittanut sen. Niin. Seis, jengi ei päästänyt sitä tänne. Me ollaan tunnettu Juha Timoa, tai sama hengistä viime kaudessa asti, niin tuota, Juha pitää hänestä ja tykkää kyllä koutsaa tosi paljon Timoa. Okei, okay. Äijällä Saku. Siis mulla oli sama juttu, mutta mä vaan valitsin nyt, että musta tuntuu, että se tykkää vähän enemmän Sakus kuin Timoa. Okei, hyvä. Tää miettii vähän laajasti. Käännetään sieltä lähtee. Asia Tobias. Timo Taapu ja nyt Saku Eero. Taku Eero. No musta tuntuu, että nää kaks nukkuu varmaan samassa hengissä. Meit koko ajan toista kanssa. Ei vielä. Ihan okei, jatkaa tuli Timo Taapu. No aika samat perusteet kuin Abulle. Kyllä nekin on koko ajan huoneessa, nukkuu toistensa vieressä ja bussailee sun mun. Jätkää teitä. Joo, mä en oo hirveästi äijii nähnyt kenenkään mukaan. Mä mietin, että onko se koko ajan käsi kädessä tuolla. Niin, kyllä totta. Kyllä. Se on kyllä totta. Luulisin, että näin joo. Sori, mulla ei vaan pysty laittaa sua. Se menee kahteen ihmiseen. Venä, mulla on vielä hienot kuvia nyt. Ei mun kyllä, en mä vielä. Noniin. Yes. Syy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 
löydy haastaa. Se on kertynyt matkan varrella. Se on kertynyt matkan varrella, kyllä. Onks tää silleen niin paljon vapaa-aikaa, että pääseekö tää jotenkin livahtaa sit jostain? No joo, kyllä. Tää väli. Niin. Sitten. Ei kuka Mimmi näitä kato? Kuka Mimmi seuraa byyriivit? Tää on paha kyllä. Mun on vaan pakko. Se herää. Pekkonen, pakko laittaa täällä.
Eikö? Mikä defa paha? Tää on kyllä paha. Kyllä sä tiiät. Kenä lähtee? Älä kyllä liian kuulut. Aksi kun lähtee kauhean. Tuosta lähtee kauhean haju, mä vannan. Tää jätetään tätä. Onko se Robin jäi? Joo, mulla oli robbari, mutta sitten mä aloin miettiä, että kyllä kun värin hissiin menee, niin mä ajattelin tällä kyllä. Ei, mutta se on sellainen niinku jatkuva. No. Mulla se on totta. Joo, se on totta. Hell no. Mitä? Mä lupaan Timo pahin. Mä lupaan pahin. Albin kestää Timo puolentoista tunnin suihkuun. Sillä mitä väliä Timo menee hiusta laittaa. Timo kestää ihan liian kauan. Usko mua. Sä pesit käsiin yhden shampoon pullon. Timo ei liikaa haist millekään, mutta se on ihan liian kauan se. Ei, se on pakko olla sinne. Perusteen maalle ääni. Aina kuka tekee maa, niin siinä voi olla kuka. Mikä tuuletus tää äijä teki? Oliko se eka peli? Ei, surkkiin vastaan, eka maali. Mitä sä teit siinä penkkiin edes? No ei. Onko se Ronaldo tuuletus? Joo. Kävi heittää pienet Ronaldot siihen penkkiin eteen. Mut se ei jäänyt siihen puoleen kierrokseen. Se tuli sellainen 360. Tarvii edetä selityksiin. Hei, kiitti kundit. Kiitos. Tää on lennys päästä näin. Yes. Kiitos.